Soitetaan ensin asteikkosoittoa pienestä G:stä suureen F:ään ja ylöspäin. Ja vasen käsi menee suurelle F:lle, suurelle A:lle, pienelle D:lle ja pienelle F:lle. Ja toistetaan sama soitto. Tarkoituksena on pitää tasainen soitto huolimatta siitä, onko kielet peitettyjä vai pääsevätkö kielet soimaan. Lisäsin sinne myös vasemmalla kädellä basson soittoa, eli F, A. Näin. Ei kun vaan hauskaa pitämään.